Tässä lyhyt esittelyvideo Adria Twin Supreme 640 SLP-autosta 2013 rekisteröity auto, ja tässä näkyy hieno auto. Siinä on tommonen panoraamaikkuna muun muassa tuossa ohjaamon päällä. Kurkataan vähän tuonne kuljettajan paikalle. Siinä on taas kapteenin jakkarat kätevillä kyynärnojilla. Matka taittuu, ja tää autohan on varustettu automaattivaihteistolla ja peruutuskamera löytyy tuosta peilistä. Ja muuten kaikki nykyaikaisen auto hienoudet, helppo ajaa, ja ohjaamo voi pimentää tällä etuverholla tai sitten lisäksi näillä sivuverhoilla. Saa näkösuoja. Täällä on sähkön syöttö, WC:n tyhjennys. Auton perästä. Aurinkopäivä paistaa, mutta ei se mitään haittaa. Auton perästä löytyy sitten perustutkat ja vielä tosiaan se kamera, minkä jo mainittiinkin. Ja täällä on sitten kaasupullot, 2 kappaletta on täällä kaapissa. Ne näkyy siellä. Tilaa on ulos tuuletettu, ja sitten täällä on pyöräkorotuskiilot, sähköjohdot ja varoitus 13 markiisin veiviä. Täältä näkyy vähän näitä putkistoja. Tämä auto on varustettu Aldin estekeskuslämmityksellä, joka on myös lattialämpö, eli täällä on patteriverkosto ja lattialämpö. Energiamuotoina voidaan käyttää kaasua ja sähköä. Tällä sivulla näkyy sitten toi markiisi, ja meillä on sähköporras siinä. Ovi on sähköavusteinen, kun sen sulkee, niin se tuolta pikkasen antaa ääntä ja vetää tuon lopun lukkoon, ettei tarvitse ovea paiskua. Täältä löytyy hyttysovi. Pitää moskiitot ulkona, ja portaan toiminnot. Tää myös automaattisesti vetää itseensä sisään sitten, kun auto laittaa käyntiin. Aivan mieletön näkymä täältä autosta, isot kattoluukut, ja täällä on aputaso. Pöydässä on lisäjatke täällä alla, se kätevästi taitetaan ympäri tuolta. Ja